Bussiliiten on voi hyvä luoja. Näppejä saa nuolla, katin kultaa vuolla. Vallankumoukselle se on pippulia suola. Talon omistaja oli joku vuosi takaperin. Talon omisti niin komian kuin linna. Mutta Lapua liikkeet ja uilutusretket veivät minun taloni hinnat. Mullia oli mulla navetallinen ja meijeri rahat ne riitti. Mutta rahat minä vaihdoin hienoihin juomia, herrat mua komiasti kiitti. Öljyhinta, merenpinta, viinahinta nousee. Lainan korot, jotka painaa hartioita Nousee. Verenpaine sydämesi, lyöntitiheys Nousee. Turvakameroita, lisää vartioita Oh yeah. Röökihinta, ruoahinta, kahvihinta Nousee. Vuokrataso, joka painaa hartioita Nousee. Liikerata, liiketalous, liikehdintä Nousee. Matti painaa, joka painaa liipasinta Oh yeah. Lähtö yksi aja valta istuin pajamaja. Kaitalammin takaa kuluna ja vingi vaja. Väkijoukko hajottaja, automaatti ajastaja. Lama-aika tainuttaa ku petskoeta lamauttaja. Svea mamma nuuma ja Suomi neidon loimet. Naapurissa duuma, täällä elvytystoimet. Halut perheen elättää, käy selättä